Jatketaan hetken päästä vielä lisää pelin läpikäymistä, mutta mennään nyt katsomaan Jimin tarinaa, nimittäin FC Lahti ja Invalidiliitto laukaisivat tämän pelin yhteydessä tärkeän kampanjan, jonka viesti on, että kaikilla pitää olla tilaa jalkapallokentillä. Mennään katsomaan Jimin tarinaa. Maaliskuussa 2023 Jimi menetti äkillisesti liikuntakykynsä ja joutui sairaalahoitoon. Sairaalassa Jimille diagnosoitiin harvinainen Guillain-Barré-oireyhtymä. Lääkkeet sekä fysioterapia tepsivät nopeasti ja Jimin kunto koheni. Keskeinen tekijä toipumisessa oli Jimin jalkapallojoukkueen henkinen tuki ja turva. Moikka! Moi! Mä oon Henkka. Mulla olisi sulle pieni yllätys. Tuuksä mukaan? Mä voin. Mahtavaa. Otetaan kissaa. No, ei. Pysi näkään mitenkään mukaan. Uskon, että tästä tulee kyllä ihan todella hieno yllätys. No, nyt voi katsoa taaksepäin. Vai. Miten menee? Hyvin. Onko se ollut kiva päivä? Joo. Siisti ollaan saatu sut tänne vieraaksi. Me ollaan nimittäin kuultu, että sulla on lempituuletus. Joo. Niin onks mahdollista, että me tehdään tosiaan seuraavan kerran, kun me tehdään maali, niin joo, on tuuletus. Me saadaan käyttää tuota. Joo. Kiitos. Mahtavaa. Siinä nähtiin lyhyt versio Jimin tarinasta, joka on osa Invalidiliiton ja FC Lahden kampanjaa Pääseekö peliin? Ei tekosyitä. Ratakelauksen paralympiamitalisti Henry Manni, sä oot tämän kampanjan tsemppilähettiläs. Kerroks vähän tarkemmin, että mistä kampanjassa on kyse? Moni lapsi ja nuori jää yhä edelleen pihapelien ja urheilukenttien ulkopuolelle. Tämän kampanjan tavoitteena on se, että kaikki lapset ja nuoret, myös liikuntavammaiset, löytäisi sinne urheilun ja liikunnan pariin ja kokisi niitä riemuja ja iloja sen kautta. Ja tietenkin vielä syrjintä ja semmoinen kiusaaminen on ikävän yleistä ja mä uskon, että siihen se kaikkein paras keino ja apu on tiedon lisääminen ja asioiden tekeminen normaaleiksi. Jos omassa kaveripiirissä oli joku vaikka liikuntavammainen henkilö, niin ei tule ekana mieleen kiusata muita vamman takia. Tai jos vaikka fanittaa tai parampia urheilija, niin sillä on sama efekti. Kyllä. No minkälaisia konkreettisia muita esteitä jalkapallokentillä voi olla lapsille ja nuorille, että sinne ei päästä? Tietenkin olisi ihan äärimmäisen tärkeää, että otettaisiin kaikki mukaan siihen jalkapalloyhteisöön. Ja se, että siinä yhteisössä voi olla mukana myös ihan vaikka fanittamalla ja seuraamalla jalkapalloa, olemalla mukana monella eri tavalla. Totta kai myös sähköpyörätuoli jalkapalloa löytyy, siinä on CP-jalkapalloa, näkövammaista jalkapalloa, että myös ihan kentällekin moni pääsee. Et otetaan vaan kaikki mukaan siihen yhteisöön. Kuulostaa hyvältä. No mitä terveisiä tai rohkaisua lähettäisit sellaisille lapsille ja nuorille, jotka pohtii, että mahtuuko he mukaan jalkapallokentille tai urheiluun ylipäätään? Ainakin Invalidiliiton, FC Lahden, minun. Mä uskon, että tänä vuonna 2023 jo koko suomalaisen urheiluyhteisön yhteinen viesti on, että kyllä mahtuu ja kaikki mukaan vaan. Kiitos paljon Henri ja tsemppiä sulle kohti Pariisia. Kiitos. Joo, Henri Manni lähdössä Pariisin MM-kisoihin ja ensi kesänä sitten Pariisissa myös toiset isot kisat, nimittäin olympialaiset ja paralympialaiset, jonne Manni tietysti myös tuolta MM-kisoista hakee kisalippua. Mutta Seba, tosiaan tärkeä viesti. Futis kuuluu kaikille. On ja mä tykkäsin tuosta ajatuksesta, että futis kuuluu kaikille, mutta myös esimerkiksi, että se on liikuntavamma, niin sä pystyt olemaan jollain tavalla mukana siinä fiiliksessä. Ja mun mielestä se ehkä niin kuin voidaan jopa viedä sinne asti, että sulla on joskus joku vähän vanhempi herrasmies, joka on, ei ehkä enää se sportti myöskään tunnu, mutta siellä ollaan vaikka huoltajana. Ja tuossa tuli just se ajatus, että kunhan pääsee aistimaan, ole vaikka katsomossa jollain tavalla mukana, niin se on niin kuin tosi kaunis ajatus. Joo, ja Palloliitto on aika hyvin kyllä onnistunut tuomaan muun muassa tässä kahden voitokkaan EM-karsinta maaottelun yhteydessä tätä, että futis kuuluu kaikille, sitä viestiä.